Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tästä videosta tulee tosi mielenkiintoinen, nimittäin mä teen 24H vastaan kaikkeen kyllä. Me lähdetään ehkä tänään mökille, noiden mökille. Mä aloitan tänne 13.40 ja kello on 33. Siis mä oon vielä yöasussa, koska me herättiin 11. Ja no tää on ollut aika hidas aamu. Kello on 3.9. Katsotaan milloin se vaihtuu. Okei, 10 sekkaa. 3, 2, 1. No niin, nyt mä saan tulla kaikkeen tähän. Aivan, kyllä. Nyt mun pitää mennä pesulle. Mä joskus olisin valmis tänäkin päivänä. Okei, Lille sanoi, että mun pitää vaihtaa mun taustakuvaksi Hulkki. Kummalle mä laitan sen? Laitat sen molemmille. Eikö sekin kriippi? Ei. Kielo. Niin. Haluaisitko sä, että mä saisin päättää sun vaatteet? Kyllä. Okei. Nämä on ihan hienot. Mun vaatekaappi on kasvatkunut. Muistan, että mun rekilläkin on kaikkea. Takaisin. Mä haluan sieltä jotain. Tää. Okei. Tällainen on mun asu, jonka Lille valitsi mulle. Vähän tämmönen lörpöttävä asu, mutta ihan mukava. Meitä pyydettiin viedä Matias niin, että me se viedään. Kielo. Haluaisit sä huutaa tälle täysin, että käykää tilaa mun kanava? Okei. N-Y-P. Nyt. Käykää tilaa mun kanava! Tultiin Heseen, koska ei ollut hyvin fanineja. Kielo. Haluaisitko laittaa sun Snap-storyn kuvan lehmästä ja kirjoittaa siihen, tää on mun uusi poikaystävä? Okei. Tosi pimeänä. Päästiin nyt tänne mökille. Me pysähdyttiin Heinolassa syömässä. Mitä me tehdään nyt, Lilja? Me tehdään kaikkea hauskaa. Mennään nyt pihalle Liljan kanssa. Yeah. Me mennään nyt saunaan, niin palataan sen jälkeen. Kielo. Haluaisitko ottaa sen episode-pelin? Okei. Sitten sä voit pelaa sitä. Ja mä sanon sit, kun sun pitää poistaa se. Me mennään nyt nukkuuteen. Hyvää yötä, nähdään aamulla. Kielo. No? Mä ajattelin, että tästä aamutuimaa haluaisit lähteä juoksemaan talon ympäri. Tästä sisäpuolelta. Ai, täältä sisällä vai ulkoilta? Sisällä. Why not? Moi Matti. Tuossa juoksulenkin. Opeta Matti. Rennosti vaan, niin kyllä se Madde siitä. Oi. Huomenta ja me herättiin vähän aika sitten, tultiin varmaan sitten. Ja me syödään kohta aamupalaa ja kello on vähän yli 1, mutta kaikki nukkuu ihan 12, niin sen takia. No niin, nyt tää haaste on loppu, kello on 13.49. Mä lopetan tän nyt vähän myöhässä, koska me unohdettiin ajankulu. Mutta joo, kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään ensi videossa. Moikka!